voi esitellä Kouvola Indiansin uusi vahvistus Asu. Morjes. Kouvola, Asu. Morjes. Kertoisitko vähän peliurasta tässä alkuun, että koska olet aloittanut futiksen ja... No jenkkifudiksen kämmikkiin kuuluu, niin jenkkifudis ura alkoi vuonna 2008, kun judoura päättyi ja niin sanotusti jäädyttelylajiksi piti ottaa tää jenkkifudis, mutta niin sanotusti rakkauslaji kohtaan kasvoi sitten ja tosiaan niin C-junnuna aloitin ja Roostersissa silloin ja saman tien päästiinkin U17 maajoukkueeseen ja tuli sitten Jannen kanssa vietetty 1 vuosi ja sen lisäksi toinen vuosi vielä U19 maajoukkueessa ja liigaa Roostersissa ollut mukana niin 2009 asti ja muutama malja siinä kerennyt myös pelata. Tässä on ollut vähän kaikenlaisia loukkaantumisia matkan varrella, mutta ne on nyt takana päin ja virtaa täynnä niin sanotusti lähtee uudemman kerran pelaamaan. Tuossa kerkesi pari vuotta valmentaa lahjakkaita tulevia nuoria jenkkifutareita, mutta nyt on aika sitten itse lähteä näyttämään niillekin vähän esimerkkiä. Joo. Mikä fiilis tulla Kouvolaan? Mikä sai sut tulemaan Kouvolaan pelaamaan jenkkifutista? Kouvolaan mut sai oikeastaan niinku tulla pelaamaan jenkkifudista ihan puhtaasti, niin Janne Siltasen maajoukkueaikainen tuttavuus niin sanotusti ja kun on kipinää vielä pelata, niin pakko on tulla niin sanotusti kentille ja mikä sen parempaa kuin tulla vielä tuttujen kavereiden kanssa pelailemaan. Uudet tuulet puhaltelee niin sanotusti. Joo. Sitten vielä kerro terveiset faneille. Kova kausi tulossa ja yritetään parhaamme mukaan jeesata jengiä ja tsemppaa poikia eteenpäin. Kyllä tässä ihan lähdetään sinne playoff-paikkoihin niin sanotusti ensisijaisesti hakemaan ja sitä kautta sitten sinne maljaan asti. Kova urakka edessä, mutta me tehdään kaikki. Mä ainakin itse lupaa omasta puolesta, niin tehdään kaikki mitä on tehtävissä. Yes, kiitoksia.